Tervetuloa toimintakeskus Celiaan Helsingin Kallioon. Toimintakeskus Celia tarjoaa osallisuutta edistävää päiväaikaista toimintaa vaikeasti kehitysvammaisille ja liikuntavammaisille henkilöille. Toimintamme pääpaino on elämyksellisyys ja asiakkaiden kommunikoinnin ja itsemääräämisoikeuden tukeminen. Haluamme osallistuttaa toiminnassa asiakkaita pienryhmätoimintaan ja yhteiskunnallisiin asioihin. Haluamme mahdollistaa osallisuuden ja onnistumisen kokemuksia päivittäin. Yksikössämme käydään päivittäin läpi selkouutiset, joilla asiakkaamme pysyvät perässä maailmaankin menossa. Arjessa huomioidaan vaihtoehtoiset ja korvaavat kommunikointimenetelmät, multisensorinen työskentely ja kuntouttava työote. Toimintamme suunnitellaan asiakkaiden erityistarpeiden, tavoitteiden ja toiveiden mukaisesti yhdessä asiakkaiden lähihenkilöiden ja moniammatillisen henkilökunnan kanssa. Mä oon Anette Stybbe ja mä toimin palveluyksikön johtajana toimintakeskus Celiassa. Meillä on Celiassa tosi hyvä tekemisen meininki ja meillä halutaan panostaa laadukkaaseen ryhmätoimintaan. Ja se näkyy myös meidän työntekijöiden työotteessa. He työskentelee tosi asiakaslähtöisesti ja ovat tosi motivoituneita kehittämään meidän toimintaa. Celiassa on ihanat työntekijät ja ihanat asiakkaat ja meidän päivistä ei puutu iloa ja naurua.